Kuvitelkaapa mielessä, että minkä kokoinen oli neekeri itse. Oli varmaan lähemmäs 4 metriä pitkä se neekerikin. Nikä boy hei. Oi vittu. Mä en tiedä mistä näin tulee. On tää outo paikka. Kyllä täällä kaikkea keksi. Kyllä se on jännä se. Niin mikä? Kun en mä nyt muista. No ethän sä vielä ole edes kunnolla. Ootko... Kasvaako sulla saatana edes vielä munakarvat perkele kunnolla? Kasvaa. Ole sinä hiljaa siellä toisessa nurkassa. Vai mennäänkö katsomaan auton ulkopuolelle, mistä Lytti kirjoittaa? Mulla ei oo kynää. Mä oon kuule tapellut monta kertaa elämäni aikana. Varsinkin heinäsirkkoja vastaan pellolla. Se on vittu kiva tapella pimeässä. Kerran näkisin vittu kun olin mettässä Suomen puolella. Yllätyin niin maan perkeleesti. Leijona hyökkäs kimppuun perkele. Yritä siinä nyt tapella saatana iso kissimirin kanssa. Onneksi mä otin eukon ton mikä vittu se on se lankareilla. Heiti se sit silleen, se oli kuin pieni kissan pentu perkele. Kävi leikkimään lankarullan kanssa. Kai te nyt uskotte minua, en mä nyt paskaakaan jauha. Vituis. Muistat sä sen, kun silloin 70-luvun puolella niin käytiin mettässä keräs sieni. Kompastui saatana tatti ja loi pään kiveen. Vittu se mikä tatti ollut ku karhun paska. Vittu että repesi silloin kun sun naamas lässähti siihen paskaan. Oli muuten vaikka saatana lämmintä. Meinasin just sanoa että lämmin se kuulemma oli. Keitettiin sitten siitä aamusoppa. Hyvä puuro tuli. Mitä puuroa sä oot keitetty? Ei meillä nyt niin paljon sitä paskaa ollut. Vaikka yritettiin itekin pusata saatana. Ei tullut, kun ei oo mitään syönyt. Tiukka oli silloin. Onneksi nyt ei oo Kela, mikä antaa vähän avustuksia työttömille. Tai no eläkkeellähän minä jo nyt, mutta... Sairaseläkkeen. Sanovat, että ei mä nyt voi vittu, vaikka kun mulla on selkäranka murtunut 3 kohtaa ja 1 kohtaa poikki, niin en mä töitä voi tehdä. Hyvin se kävely näyttää Minä sanon, sujuva. että kyllä mä töitä pystyn tekemään niin kauan kuin henki pihisee. Eivät saatana ole lääkärissä uskoneet. Pistivät perkele pyörätuoliin. Haistatin pitkät vitut ja rallittelin pitkin käytäviä pyörätuolin kanssa. Sitten kävi se saatanan accidentti. Oli liian lähellä ikkunaa ja lesin läpi. Taisi olla 4. kerros, kun taas mentiin. Onneksi oli sitten taas mänty siinä alla. Aina perkele piikikäs mänty. Ois joskus edes leppä. Tai koivu, niin vois keikahtaa ympäri siitä ja jatkaa matkaa ilmalennolla. Mutta mänty perkele. Kyllä ne on ne kävyt ikäviä. On kerran persuksi sellainen uponnut, eikä toista kertaa halua. Oli vielä iso käpy. Siinä yritäpä sitten siinä lääkärille selittää, että minkä takia sulla on perseessä käpy. Se on vitun vaikeeta, ainakin sille, että ne saa väärää käsitystä. Et voisin itse se sinne tunkenut. Jep. Tää saatanan keskimmäinen joloppi kävi nukkumaan. Nää teki. Hei Vilho! Herätys! Tiutti. Pitäis lähteä lypsämään. Aamun lypsy. Lehmiä on niin velvetisti lypsämättä saatana, kun et tehnyt tänään sitä. Niillä kohta utareet räjähtää, on niin saatana turvonneet. Mutta vaan. Ei se saatana läski parkkane muuhun koutane. Potkut annoin sillekin. Ei mä vielä mikään vanhuuden perhe ole. Sanotko jotain mummolta? Missä helvetissä mun lehmät on? Myyty. Missä mä olen? Olo tähti. Mä muistan kerran, kun olin avaruusasemalla töissä. Mitä? Koira haukkuu.
Koira. Et sä kuullut? Se koira on. Olihan. Susi. Ei voinut olla. Haukkuuks ne? Haukku. Vittu kun tää yks saatana tuhisee tässä vieressä. Vittu kun kuulen mitään. Saatana. Vittu se saatana tukki. Kuunnellaan vähän. Mitä kuulee yhtään? No vittu kun tää saatana röhkii tässä. Älä. Ihan oikeesti. Älä kuorta. Älä tuhise. Äsken haukku susi. Se ei nimittäin ollut kaukana. Eikö? Kuului vitun läheltä. Alkoiks pelottaa? Ei, koska mulla on autossa. On mulla tossa rengasrauta. Ja tunkki. Aha, ikkunat kiinni. Toivottavasti ne ei hyppää autoa päin silleen niinku. No. No siis tajut sä, jos ne niinku nousee kahdelle ja kattoo tänne. Niin. Vittu siinä säpähtäis saatana. Älä. Koska tuolla jäältä, se kuuluu tuolta jäältä niinku. Mä en oo varma, koska sieltä on kuuluu haukuntaa. Tai sellaista. Koska voiko täällä muuten olla susia? Voi olla missä vaan. Mä en oo koskaan nähnyt, enkä varmaan halua nähdäkään. Ne ei yleensä liiku yksin. Nehän on laumaeläimiä. Laumaeläin. Mikä mekään nukkuma. Vitun pissis laumaeläin. Varo hiljaa, mä en jaksa enää. Mut lähtee kohta ääni.